Herra, sinä tunnet minun heikkouteni, vajavaisuuteni ja pinnallisuuteni. Minä olen kuin tuhka tuulessa. Mutta kuitenkin minä haluaisin oppia jotain uutta tulevien viikkojen aikana. Tee sinä minussa työtäsi, pidä minusta kiinni ja auta minua löytämään ne uudet suunnat ja tuoreet mahdollisuudet, jotka sinä eteeni asetat. Ja auta minua löytämään sen tie, jonka suunta viitat, vain sinä tiedät. Auta minua elämään valvoen katseesi alla ja vie minut sovintoon itseni ja läheisteni kanssa.